Holsonella, kuten näkyy. Ja mulla on taas vieraita täällä. Mennään siihen hetken päästä. Eli nyt Holsonen monitoimikeskuksessa järjestetään Rallycross SM22 kauden kolmas osakilpailu. Ja kilpailun järjestävänä seurana on Lageden urheiluautoilijat, mutta mulla on tässä Jarmo Pekkala, Olzone, ratamestari, kyllä. Miro Oyn edustajana ensimmäisenä. Kyllä. Tervetuloa. Kiitoksia. Lisäksi Ari ja Aleksi Perkiönmäki. Tervetuloa. Aleksi ajaa autocrossissa meidän kanssa ja Ari on ajanut monet vuodet rallycrossia muassa. Kyllä, kiitoksia. Hyvä. Lähdetään vaikka siitä liikkeelle, että Ari ja Aleksi voi kertoa, että kun te edustatte Raahen urheiluautilijoita, niin minkälainen seura tämä oikein on? Niin, Raahen UAH on jo vanha pitkän linja autourheiluseura, että muistaakseni 60-luvulta asti on seurahistoria ja paljon järjestettää kisoja ja seura on pysynyt periaatteessa samanlaisena koko ajan. Ja huomennakin ajetaan Raahessa rallisprinttiä. SM-osakilpailu on Raahessa huomenna. Aivan. Hyvin ehditään täältä vielä sinnekin. Ei kyllä käy ajamaan, mutta vähän niin kuin talakkoisin. Ei ole pitkä matka. Ei ole matka onneksi. Joo. Kyllä. Osaatteko sanoa paljon, kun on seuralla jäseniä? Seuralla on jäseniä tällä hetkellä 100. Olisikohan 150. Noin. Ja tämä on ollut viime aikoina kasvamaan päin, että sinänsä ihan positiivista. Ja hyvin on ollut porukkaa. Joo. Talakoissa ja muuta, että saa niin järjestettyä kisoja. No. Sitähän se vaatii. Näin on. No, Jarmo, kun ei varsinaisesti mitään seuraa edusta, mutta tosiaan Niro Oy ja tämä Oulun Zonen ratamestari, niin kyllä. Avaas vähän. Mikä juttu? Tämä on sillä lailla, että kun Oulun kaupunki omistaa tämän koko Oulun Zonen monitoimikeskuksen, ja nyt sitten Oulun kaupunki on niin minun yritys Niro Oy on ylläpitäjänä tässä, ja me pidetään niin mä ylläpidän tätä aluetta, kehitän tätä aluetta. Ja samalla sitten mä Niro Oy:nä niin on AKK kannattaja jäsen, jolla on oikeus myös järjestää kilpailua. Mutta ideahan mulla on, että mä kehitän tätä aluetta, rakennetaan näitä ratoja ja suorituspaikkoja kaikille moottoriurheilulajeille. Plus sitten niin kuin näette täällä tällä hetkellä Nokia on aika vahvasti 5G-6G-testauksissa. Tätä käytetään monitoimikeskuksena. Ja mä niin kuin sitä kehitän ja mulla on vielä sopimusta pari vuotta jäljellä ja katsotaan sitten mihin mä kerkeän vielä parissa vuodessa tehdä tämä alue. Että nyt kun viimeksi ajettiin SM Rallycrossi tästä, niin tämä on muuttunut jo aika paljon siitäkin. Koko ajan kehitetään lisää. Niin. Eli tämä aika hyvin vastasi seuraavan kysymykseen, että minkälainen sinun suhde tähän rataan on. Eli kehität aluetta niin sanotusti. Kyllä, kehitän tätä aluetta ja kyllähän sitten tosi, että nyt niin kuin kartingrata on täysin mun suunnittelema, vaikka se Destia niin kuin aikanaan suunnittelin, mutta meillä on Suomen pisin ja paras kartingrata että täällä alueella. Ja meinaan tehdä tästä rallycrossin radasta, niin kuin näette, niin selän takana mikä on. Mä oon tehnyt kehitellyt tähän uuden sorakurvin ihan pelkästään rallycrossia varten. Että on tehnyt prosedatun kurvin, mutta ei ja vielä kerta. Vielä niin, ei vielä. Ja mulla on sitten vielä suunnitelmissa yksi semmoinen rallycrossiin liittyvä kuin hyppyri, että sen tulen tekemään vielä. No, kuulostaa hyvältä. No mikäs Ari ja Aleksi teidän suhde tähän Olzoneen on? No mä oon itse ollut aika lailla alusta asti Jamban kanssa tässä mukana ja ollut sen auttanut mitä pystyy niin kaiken näköisissä mietinnöissä mitä täällä on suunnitelmissa. Ja olen tämä ollut niin itselle käytännössä alusta asti niin kotirataa, kun Ihnatti oli aikanaan ja se ajettiin alas, niin tämä tuli tilalle. Ja Jamppa oli jo tuttu ennestään, niin tietysti ollut sitten ihan siitä asti, kun täällä puita alettiin kautta, niin seurannut ja ollut mukana niin sen, mitä pystyy. Niin. Joo. Sitten on tietysti kisoja ajettu tässä ja ollut välillä ottanut hyvin ja välillä huonosti. No, onko Aleksi tullut sillä rinnalla sitten? Joo. Sillä. No niin, no te olette molemmat varmasti ajanut täällä, eikös vaan? Kilpaa oikein vai ihan muuten vai testi mielessä? Kilpaakin on ajettu täällä joo ja testiä aika paljon. Varmaan jokunen 1000 kierrosta. Joo. Jarmo ei varmaan ole kilpaa kuitenkaan ajanut vai onko väärässä? En ole ajanut kilpaa tällä radalla ollenkaan, en edes kartingissa. Ja
Mä tänä vuonna täytin 60, niin mä oon vähän nyt tässä miettinyt salaa, että jos joku tulisi ja tarjoaisi mulle, että hei, jokkis auton, niin mä voisin ajaa sillä. No niin. En tiedä vielä, mutta faktasti, millä mä oon täällä eniten ajanut niin, ja millä on hienoja ajaa, on crosskartit. Ne on tosi hyvä, kun täällä niin kuin pääsääntöisesti me ajetaan asfaltirattaa. Crosskartit on siinä hyvä, koska siinä se on niin kuin mukava vetää. Se on yksinkertainen ja jaksaa vetää täällä. Toki superkaarit kiinnostaa ja viimeisin auto, millä mä ajoin, oli 812 Ferrari, mutta se oli semmoinen. Että onhan meillä tullut jollakin hetkellä ajoin. Kaikenlaisilla vehkillä ajoin. Jokkisauto kuitenkin kiinnostaa. Niin, jokkisauto kiinnostaa tällä hetkellä. Ferrari on. Niin, että en tiedä sitten, että en tiedä, mutta edelleenkin kyllä tämä niin kuin tämä kurvin kehittäminen, mikä mua, tästä mä oon aika ylpeä itsestä, että mikä on tehty tänne. Että tämä tulee olemaan kova kurvi ja kestävä, koska tässä on tällä hetkellä niin tähän 150 metrin matkalle on laitettu 6000 kiloa sementtiä tähän. No niin, mä kysyn ne hetken päässä tarkemmin, älä vielä Se tulee aina. Mutta saa tarjota mahdollisuus, jokkis autoa, Ferrari ja sun. Joo, kaikkia vaan saa tarjota, mielellään ajelle kaikille. Mahtavaa. No, minä vuonna täällä on ajettu ensimmäinen kilpailu? Se oli 2014, eikö ollutkin? 2014 muistaakseni oli eka kisa. Ja silloinhan tämä oli niinku aivan, että silloinhan kävikö tämä asfaltti, pitkä asfalttikaare oli tässä, niin tämähän oli soralla. Ja sittenhän meillä kävi semmoinen, että eka kisat oli se crossikisat täällä, ja sitten oli tuossa suoralla oli hyppyri, niin sitten kävi se, että tämä pohoja ei kestänyt. Ja silloin se mun yhtiökumppani kanssa, Tikkala Eerokas, niin me katsottiin tuossa noin ja noin, että voi vitsi, että oli kova, että nyt ei kestänyt tuo pohoja. Mutta sitten me yhtäkkiä hoksattiinkin, että kaikki tuli vähän niin kuin huutaa, että onpa huono rata, että kun pohjat ei kestä, niin me sanottiin, että ensi vuonna kestää. Ja kestänyt on, että se oli asfaltti, vietiin koko rata asfaltille. Ja idea on niin kuin sitten taas ihan faktasti, että okei, me tehtiin asfalttirataa tähän, mutta me saatiin monipuoliseksi tämä. Ja nyt sitten tehdään niin kuin näitä rallycrossille näitä prosenttiosuuksia. Ja sitten mikä on semmoinen huomioarvoinen juttu, niin mä oon aina tästä, kun mä itsekin siinä AKK Sportsin hallituksessa istun tällä hetkellä ja näitä sääntöjäkin seuraa ja muuta, niin mä oon aina miettinyt, että miksi mulla pitää olla lisälenkki täyslevyinen, mutta sitten muualla voi olla kapiampi. Mutta tulen tekemään kaikki, että meillä on sääntöjen mukainen rata. No. Ja nythän meillä uutena niin LED-valot on joka pisteellä. Okei, hienoa. Että ne toimii. Ne on kaukosäädöt. Niin, ne on jokaisella lippupisteellä ja kilpailujohtajalla on vaan ainoastaan nappi, mistä saa punaisesti. No niin. Että se on niin kuin kaikki kehitys menee eteenpäin. Joo. Ja niin kuin näet, niin kaikki ratatuomaripisteellä menee virrat ja muut. Kyllä. Se vaatii tekemistä. Vaatii, kyllä. No, kyseessä on erittäin laaja alue ja sanoitkin jo kartingin, niin mitäs muuta tai mitä kaikkea täällä voi sitten? Oulutsonehan on kokonaisuutena niin, on niin pieni läntti kuin 980 hehtaaria, josta on moottoriurheilulle 280 hehtaaria. Ja se on, meillä on tällä hetkellä ajattua aluetta tässä noin 200 hehtaaria. Ja nythän me tehtiin, meillä on täällä kartingki, rallikrossi, asfalttirata, motokrossi. Ja nyt ensi maanantaina aloitin tekee Speedway-radan pohjat tuohon tulotien vierteen, missä oli se monttu näkyy, niin se ruvetaan täyttämään. Ja siihen on ideana nyt tehdä sitten Speedway-rata moottoripyörille, plus sitten me tehdään Legendseille laajennetulla kurveilla, että me saadaan tehtyä se sorarata niille Legends-autoille. Että pystytään ajaa, niin, tai periaatteessa voi ajaa vaikka rallycrossiautoilla 4 auton lähtöllä Speedway-kaavioon. Aivan. Sittenhän meillä talvella käy semmoinen noin 1000 moottorikelekkailija ajaa snowcrossia täällä. Tuhannen kävi 2 vuotta sitten, viime vuonna vähän vaijaa, ettei luku 860 yksittäistä kävi. mutta sitten taas pitää muistaa, että polttoaineen hinta nousi vuodessa eurosta 2 euroon. Niin arva, oliko kulut, kun me tehtiin tähän keskelle rataa ja täällä ajettiin se yksi superliigakilpailu, niin ei siinä, kun 40 000 kuutiota kannat lunta tähän ja lumitykillä teet sen, niin ei se ihan ilmasta ollut. Mutta edelleenkin se snowcross on semmoinen yleisölaji ja hyvä. Sitten meillä on nyt, mihin nyt tuo rallycrossin varikko on, niin siellä on valot laitettuna juuri sen takia, että me pystytään siihen tekemään semmoinen harjoittelurata. Ja siinä on hyvä käydä. Kyllä tämä tästä. Kyllä. Eli monenlaista. Kyllä, tää on niinku, ja sitten
sehän on justiinsa tärkeä. Siksi minusta on tullut vähän tämmöinen kyyninen, että mulla on aivan sama mitä kukaan puhuu. Mm. Koska mun pitää ajatella kaikkia lajeja ja mä haluan, että täällä kaikki pystyy harrastamaan. Et siksi meillä oli toukokuussa esimerkiksi koiranäyttely. Täällä oli 2000 koiraa. Uutena vuotena meillä on rakettivapaa-alue. Tänne voi ihmiset tulla katsoa raketteja, ne näkyy tuolta kaupungin taivaanrannassa, mutta koirat ei säity. Ja sitten rallisprintti ja rata on nyt seuraava suunnitelma. Tehdään sorapintainen rallisprintti. Pitäisi olla valmiina ensi vuonna. Kuulostaa hienoa. Mm. No, mitä täältä Oulutsunnasta löytyy, sit, mitä muilla radoilla ei? Ehkä tämän talvikäytön lisäksi, voitko sanoa? Meiltä löytyy virtaa, joka ei lopu kesken. Meillä on oikeasti sulakkeet sen verran. Ne on isonnettu nyt siinä Rally X Nordicissa, kun kävi se ongelma, että silloin oli kuuma, kun se oli se Nordic-kisa täällä. Niin silloinhan kävi semmoinen ongelma, että kun meillä oli 160 pääsulakkeet ja tuli tauko, niin tämähän meni koko kenttäpimieksi, kun kaikki saa 10, sä veetti kokit, rupesivat tekemään ruokaa ja sähköt, niin se oli aivan älytön se piikki, mikä särki sen. Niin nyt ne nostettiin 200 kilowattia. Tai niin 200 amperin ne isot pääsulakkeet. Ja nyt mä oon pystynyt tekemään taas sillä jakkaan sen virran sillä, että se menee pieni tarpeeksi. Ja SM-kisoissa ei onneksi ole niitä kokkeja niin paljon. Toivottavasti meidän kioskista käy ostamaan ruokaa. Se on niin kuin hieno. No, nyt kun on elokuun 22 loppu, niin minkälaisia kisoja sitten ajellaan vielä tän kesän, loppukesän, syksyn? Täällä on vielä ainakin yksi jokkiskisa on. Se on tietenkin tämä Jokirasen kilpailu, yksi kappale, on vuokranneet tämän. Sitten meillä on syyskuussa ajetaan asfalttisprintti, harjoituskilpailu. Itse asiassa tehtiin, meillä ajetaan joka toinen tiistai ajettu semmoista paikallista. Tiistai-iltana asfalttisprinttipätkä, meillä on 2,5 kilometriä pitkä pätkä tehty tänne. Ja nyt ajateltiin, että järjestetään semmoinen niin harjoitussprinttikilpailu. Se on vielä nyt syksyllä. Sitten lokakuussa tulee sitten tuo maanrakennusautomaatio metkot, mikä messut ne oli siellä Jyväskylässä, niin Jyväskylässä kuljettaja ajaa pyöräkoneella, joka täällä me lastaa tuosta sepelikasasta, joka näkyy tuolla. Kauko-ohjaus siis. Niin, se on etäohjauksen netin kautta yliohjaa sitä. Ja sitten vielä oli marras-joulukuun vaihteessa, niin on sitten yksi tapahtuma, jossa on tulleet nuo maanrakennusoppilaat ja insinöörit, ja niillä on semmoinen opetuspäivä, jossa testataan kaikkia niin kuin mittalaitteita ja muita systeemeitä. Ne opiskelijat, yliopisto-opiskelijat, ne käyttää niitä ja ne tekee spinveradan mallinnusta sitten. No niin. Että kaikkia tämmöistä on. Kaikenlaista, kaikenlaista. No, onko teillä sitten, joka perkiin mä teen ensiksi, että joku kilpailu, mikä on jäänyt erityisesti mieleen, hyvässä tai huonossa mielessä, nimenomaan tää Oulutsunnassa? Olisiko se ollut 16 tai 17 vuonna oli Supercarin A-finaali, oli oikein niin hyvä finaali sattu vielä olleen sille. Mä en muista, että siinä oli ainakin Mätä Atro oli ja Karttusen Aki ja Grönholmin Niklas ja minä ja Kanervan Janne taisi olla. No, se meni hyvin aikaisemmin, oli johtopaikalla ja Niklas oli toisena ja Niklas tietenkin otti siinä vielä sitten lisälenkin vähän niin kuin undercutin. Mulla meni sitten viimeisellä kierroksella rengas. Jäi sitten sen takia voittotaistelusta, mutta se oli hieno kisa. No. Maaliviivalle taisi ratketa loppusijoitukset sitten, että siinä meni, osa meni tuosta vähän niin kuin rataa ohikin maaliin, kun hyvä taistelu viimeiselle metreille asti. No, mahtaako löytyä YouTubesta jostain? Saattaa varmasti löytyä, että Niklas sen voitti sitten. Että. No, koittaa eteen, jos löytää laittaa. Ja Arihan ei itse särkinyt sitä rinnassa, ratahan se särkinyt. Aivan. Oli kyllä ihan itse aiheutettu. No mitäs Aleksella? Mulla on niin vähän kisoja alla, että ei ole mitään erityistä. Josko tänä viikonloppuna siitä tulisi sain aina? Saa nähdä. Niin. Toivotaan ainakin. On se harjoitellut täällä kumminkin. Ja luja ajaa jo loppupuolessa. Kyllä, näin on. Ainakin toivotaan, että nähdään vielä se finaalissa asti jopa. Hienoa. No radasta ja rata-alusta paljon puhuttiinkin ja kerroit, mitä olet tehnyt ja kehittelemässä, niin onko vielä jotain, minkä haluat nostaa esiin, mikä on nyt se, mitä kehittyy tuleville vuosille, nimenomaan rallycross-radassa? Joo, kyllä mulla on se rallycrossissa nyt tällä hetkellä haaveissa, että jos
2-4 ajettaisiin täällä taas SM:t, kun 2-3 SM:t on, niin kyllä mä ajattelin, että tämä olisi tämä kallistettu sorakurvi käytössä. Ja mulla on suunnitelmissa, että tehtäisiin se hyppyri takaisin. Et kai ne suomalaiset rallycrossiautot kestää sen hyppäämisen. Koulussa niin, niin, mutta se, että me tehdään nyt se vähän erilaista ennen tätä, että tehdään niin sanotusti. Mm. Et mulla on kaksi vaihtoehtoa ollut, että me tehdään joko tuolle soraa suoralle se, tai tehdään tähän entiseen, tai sitten tehdään kokonaan uusi tuosta ja hypätään yli, kun toiset menee alle. Ja tehdään sitten semmoinen kiekas. Mutta maailman meininki. Niin, niin, että sekin olisi mahdollista tehdä, että se pystyttäisiin tekemään ja sitten tehtäisiin sillä, että se tavallaan niin kuin tuli sillä ylitys. Ei tehtäisi niin kuin aukoksi se, että se tehtäisi sitten yli. No niin. Me pystyttäisiin niin kuin periaatteessa tuolta tulleen, kun tullaan lisälenkille, tulta suoraan ja tuosta hypättäisiin sitä kaaren yli ja tuosta kerrottaisiin niitä takaisin. Meillä on tilaa siihen ja olisi mahdollista tehdä se sillä. Mutta kun sitten taas pitää muistaa, että se sitten taas vei. Jos me tehdään sen, niin sitten moottoripyörät on suurin käyttäjämäärä mulla asfaltiradalla. Mm. Niin sitten siihen löytää se kultainen keskitie. Joo, kompromissi kuitenkin. Niin, kompromissi pitää löytää, että koska niille moottoripyörät on kumminkin suuri käyttäjämäärä meillä. Että niitä ajetaan niitä ennakkoajon kursseja ja muita koko ajan täällä. Että tänäkin vuonna niin meillä on käynyt noin 350-400 moottoripyöräilijä täällä. Noin, joo. Niin se pitää miettiä sillä sitä asiaa. Kyllä. Mutta kyllä mä kehitän tätä, että 2-4 voisi olla hyvätkin skapat täällä. Mielenkiintoa, odotetaan. Mm. No, keneen pitää olla yhteydessä, jos ja kun tänne haluaa tulla ajamaan? Ottaa oulutsone.fi. Sieltä löytyy kaikki. Mm. Sieltä löytyy, minun se tulee yhteys ja tämä radan voi vuokrata yksityiskäyttöön, tässä voi ajaa yksittäin, tässä voi tehdä ihan mitä vaan. Ja meillähän on hinnat tosi hirviät, että se on 2 € kierrosta 40 päivää. Siitä voi valita, että kummin tekee. Ja se on kaikille radoille sama hinta. No niin, ei ole paha. Kausimaksu on ollut siinä parisaa huitella. Joo. Ei se sen kummempaa. No niin, hyvä. Loppuun se tärkein. 0-10, montako smurfia tälle radalle annat? Murfia pitäisi antaa. Kyllä. No, eiköhän ne smurfimiehet voi antaa itse, että on kisaeläke, niin antaa ne pisteet mulle. Tuoko mulle ja kertoko, vähän ajattelee asioita aina toisella tavalla. Niin. Toivottavasti mä toivon, että mahdollisimman moni toisi niin palaatteen mulle ja toisi niitä smurfeja, että tuoko 1 tai 5 tai 10, aivan sama, mutta pääasia, että se tulisi niin mulle tieto, niin mä pystyisin niin olettaa, että miten kehitetään ja miten tehdään. No niin, otetaan vaikka Tuomakselta kisan jälkeen. Niin, mielellä. No niin, mitä Sarko? Joo, kyllä smurfit varmaan kilpailijoilta on paras kysyä, mutta kyllä mä itsekin näen tämän alueena ihan Suomen niin kuin kärkipaikkoihin ja koko ajan kehittyy. Ja kaikilla rata-alueilla pitää mun mielestä olla jo nykyään infrakin kunnossa, että kyllä. Pitää olla niin kuin kilpailijat ja kilpakalusto on kaikki niin kuin 2020-luvulla, niin suorituspaikat on kans oltava samalla tasolla. Että, mutta ihan kärkipäähän menneen Suomessa. Noin. Ja onneksi Aleksi on meillä kilpailijana, niin oltako? Se on aika samaa mieltä kuin Ari, että täydet smurfit tälle ratalle. 10/10. Kyllä. Ai et, hienoa. Hyvä. Kiitoksia teille, mestarit. Kiitoksia. Ensi kertaa. Moro. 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 Oulu Sone. Oulu. Oulu. Vuosi. On vähän enemmän kuin vuosi, kun oltiin täällä viimeksi ralliväksi. Niin, milloin? Ei. Oliko se kesäkuussa? Kesäkuuta olisin sanonut, juu. Joo. Joo, silloin kun oli se pidempi tauko. Ainakin se oli, niin. Joo, joo. Silloin viimeksi, nyt taas. Ville ei ollut silloin ajamassa. En ollut. Oliko sulla vehkeet jotenkin silloin vaiheessa vai mikähän se syy oli? Mä en kyllä muista. No, ei Tuomas ajoi silloin yksin täällä. Villeltä on sitten useampi vuosi aikaa, kun täällä on ajettu. Joo. Onko 16 ollut viimeksi? Ollaanko me oltu täällä muu? Voidaan tarkistaa, mutta on siitä aikaa kyllä. No, mutta Rallo X:ssä oltiin ja silloin olikin kovat skapat. Joo. Siitä saatiin hyvää näkyvyyttä. Kyllä. Hyvää näkyvyyttä. Hashtag niin, iso arkko pisti siellä. Joo. Meillä hashtagilla. Andrew Cole, jos ei joku nyt tiedä tästä isosta arskasta, niin... All right. Itse rataan tässä, ollaan taas lähtölaatalla ja tästä Tuomas sanoikin äsken jotain, niin
Voitko toistaa, mitä se oli? Erittäin kalteva tonne ulkoruutuihin alkaen, että varmaan puoli metriä putoo tosta laatta, mutta se on se sama kulma kaikille, ei se siitä muutu mihinkään. Mm. Vettähän siinä sitten ei pitäisi säilyä, jos semmoista tulee. Kyllä. Ainakaan lätähkönä niin. Pitäisi olla sama kaikille periaatteessa, mutta ainakin. Joo. Ja varmaan ihan hyvä pitoinen laatta. Joo. Mä luulen ennen reeniä, että on liukas, mutta... Mulla on sellainen muistikuva, että tää oli, hyvä. Se jää näkyy. No, reeneihin on aikaa 3 tuntia, niin sit sen näkee. Joo. Tulee pitkä suora. Sarjan pisin suora varmaan. Minusta tuntuu, että me viime videolla puhuttiin tästä pitkästä suorasta silloinkin. Ja silloin se piti olla Joensuussa ja oliks se? Se sitten siirrettiin aina niin kuin jokaisen radan mukaan. Täällä on muuten sitten se sarjan pisin suora. Onko? Se tuntuu tällä vauhdilla pitkältä. Onneksi Honkajoella sitä ei varmaan kukaan sano. Siellä se ei ole kovin pitkä. Katsotaan nyt taas erikseen se Honkajoki. Niin, katsotaan mitä se on sitten. Mitä ne on keksinyt? Kyllä. Mutta pitkä tää on, se on ihan selvää. Ja huippuja saadaan tuonne suoran päähän. Mitähän voisi olla? Saattaa. 1,5. Noni. Onks Ville ajanut Datsunil täällä ollenkaan vai? En oo. Joo. Mielestä Fiestalla. Joo, niin mäkin muistelisin, että se on näin. Mites kun oltiin tuolla lähtölaatalla, niin tuolla nyt MM-rossissa tänä vuonna, niin on jostain syystä muutettu silleen sitä lähtöä finaaleissa, että ne lähtee yhdestä rivistä, semit ja finaalit. Onko se hyvä juttu? Onko se huono juttu? Pitäisikö silleen tehdä SM:skin? Niin. No vähän riippuu millä sijoituksella. Niin. Kais. Kyllä se voisi sitä ehkä niinku tasoittaa sitä finaalilähtöä tavallaan. No sen se tekee varmasti. Niin. Ja sitten kun jaettaisiin edelleen niitä SM-pisteitä niistä alkueristä, niin sitten siellä pitäisi kuitenkin ajaa kovaa siellä alkuerissä, että saa kerättyä niitä pisteitä. Niin, juu, ei se siihen muutu. Ja kaikkihan haluaa aina voittaa, ettei se... Niin, juu, juu. Tuskin siinä. Se on ihan totta. No, täällä ei ajettu testiä, mutta Daytonassa ajettiin. Oliko siinä mitään muuta kuin se, että kun täällä on niin paljon enemmän asfalttia kuin monella muulla radalla ja Daytona oli täys asfalttirata, niin tänne on niin pitkä matka ja mitään järkeä lähteä ajelemaan tänne edes taas. Niin, olisi varmaan tarvinnut, mutta on vähän muutakin touhua ollut ja tämä vie niin paljon aikaa, jos täällä käy niin testaamassa ja päätettiin lähteä siihen nurkille sitten asfaltilla ajamaan, kun sitä siellä on. Se vähän syheerä verrattuna tähän, mutta saa sieltä sen käsityksen kumminkin. No. Sä voit siinä Jani käydä. Ei kuvata Jania, se on siellä. No ei mitään, ollaan ykkösmutkassa ja tippuu. Tää putookin aika paljon, ei muistanutkaan, että tää tämmönen. Tullaan, no kattokaa taaksepäin, niin aika paljonkin laskee tänne. Ai. Tämähän ei on hyvä mullekin, kun ei ole tehoa, niin jaksaa tulla tänne. Ei niistä Rallu-X:n pätkistä viime kesältä oikein tajunnutkaan, kuinka paljon täällä on korkeuseroa. Itse ainakin yllätyin, kun tämän kiertelin tässä aiemmin. Niin kuin toi kajetaan niin ylämäkeen toi sorat. Sitä ei varmasti näe kuvista. Ei. Kuulostaa, se on sitä kiva kaltevuus tänne sisäkurviin, niin ulkoinenkin taitaa olla, jos ei oo viekkaa, mutuu sun muuta, niin ihan hyvä pito. Joo. Ei täällä on niin nöpönuukaa, kun ei tänne saa tuotua sitä soraa juuri. Voi vähän linjaa valita. Muut tiimiläiset näköjään painaa normirataa tuolta, joka on tuollainen simppeli suora. Ensimmäinen soraosuus. Joo.
Toki huomiona täytyy sanoa, että jos ja kun vettä sattuu tulee, niin tässä nytkin on tällainen lätäkkö. Hiine ja hiinet, onko ajolinjalla, mitä Ville sanoo, että osuuko? Eikö tää ole suora ajolinjalla? Niin. Kuinka tiukasti tuolta ykkösmutkasta tullaan? Että... Kyllä se reeneensä näkee, mutta tähän varmaan johonkin etupyörä. Apukuskin puoli. Ehkä, en mä tiedä. Siitä vähän tonne. No, sit se nähdään. Kyllä. Tänkin vois harjata joko. Se on elampi. Niin. Kaita vois tästä poiskin ottaa, että. Niin no. En tiedä, kannattaa. Lisää sitä tulee kumminkin. Niin joskus. Joskus. Niin. Niin. Toivottavasti ei kerki haihtuu sitä. No, mennään jokerille, mikä kääntyy tosta ykköskurvista aika lailla suoraan tänne, että eikö siitä pääse kuitenkin, onko se luonnollinen sitten oikea sana, mutta aika se hyvin on aika jyrkkä. Tullaan tosiaan se 1,5 sataa tuolta ja joo, käännetään niin kuin takaisinpäin sitten näin pienellä säteellä. Joo. Aika jyrkkä se on, mutta ihan hyvään paikkaan tää jokeri täällä on niin kuin sijoitettu. Jokerista pitää kysyä, taas tulee tällainen MM-rossiaiheinen kysymys, kun tuolla viime viikonloppuna ajettiin siellä Hellissä, niin mä en tiedä koskeeko se nyt sitten kaikkia tulevia kilpailuja, mutta siellä ei saanut ottaa jokeria ekalla kierroksella. Joo. En tiedä. Mites semmonen sääntö SM? Joo. Mitä silloin haettiin? Miksi just mä? En mä tiedä. Varmaan kun osaisi paremmin englantia, niin se olisi selvinnyt siitä lähetyksestä. Voiko sinne tulla sitä kolarin mahdollisuutta sitten, kun sehän on siellä niin kuin jatkuu se suora sinne? Niin no, juu. Sitten ulkoa lähdetään niin kuin normirataan niin, ja toinen menisikin taempaa suoraan. Niin. Mutta luulisin, että just vaikkei tämä nyt koskekaan Oulut Sonea, mutta sen verran pitää sotkea, että katsojat hämmästyy, että kun sitten taas siellä Hellissä, niin kun se jatkuu tosiaan se jokeri ja sitten se päärata lähtee kääntymään ennen jokerin sisääntuloa, niin miten sitten taas ykköskurvissahan olisi vähemmän porukkaa, kun yksi tai kaksi menisi jokerille. Mut. En tiedä historiasta sitten, onko siellä sattunut siinä jotain pahempaa. En tiedä. Enkä tosiaan, mulle ei niinku selvinnyt, että onko se nyt sellainen asia, mikä tulee olemaan tällä kaudella kaikissa kilpailuissa ja koskee jokaista rataa. Niin. Mutta tuolla mä aloin ihmettelemään, että kun siellä niinku viidestä autosta kaikki lähti ajaa sitä päärataa, niin kuin ne viimeisetkin autot, että mikä järki tossa on, että olisi nyt mennyt jokerille, mutta sitten ne selostajat sanoivat, että ei saa. Joo. Nopea heitto simulaatiopuolella e-racingissa on rallycrossissa nimenomaan se, että ekalla kiekalla ei saa ottaa, olisiko joku jenkkijuttu. Niin. Jenkkisarjahan se nyt periaatteessa on toi MM-sarja tänä vuonna, mutta niin. Anyhow, anyway. Niin. Onko jenkkisarjassa yhtä vähän osallistujia? Tuolla oli pääluokas, oli jopa 8 autoa. No niin, en osaa sanoa. Niin. Mutta no, takas Oulusoneen jokeriin, niin tähän oli soraa nyt sitten. No, koko jokeri. Pikkusen nousee tänne. Mitähän tuosta nyt olisi muutaman metrin verran. Ei varmaan autossa tunnu. Ei tunnu, eikä huomaa kyllä yhtään. Mm. Tämäkin on ihan ajettava mutka. Tuleeko mitään tilanteita tuonne, kun sora lentää tuonne asfaltille, niin vaikuttaako se kuinka sitten? Ei lennä niin kauaksi tuonne. Joo. Ihan mukava jokeri. Jasku, niin kuin suhteellisen pitkikin vielä. On joo. Sarjan pisin. Niin. Laittaisin. Ja itse ainakin tykkään, että tässä on sisällä kunnon kaiteet. Ei ole paljon ongelmia sitten oikomisista tällaisten kanssa. Että. Niin no. Joo, ei tarvi sitä liputella noita sitten. Näin. Mitäs Ville on mieltä jokerista? Mietin tässä just, että mikä tässä on nopein sitten ajotyyli, ajaa vähän leveäksi täältä vai urat siihen sitten tulee, mutta
lähinnä tota harjoitusta ajatellen, niin vähän, että miten sen ajaisi. No tossa justiin on ajanut täällä. Niin, paikalliset puhuu tossa justiinsa, että se on jotain isompaakin myrskyä luvannut tänne, että en mä nyt tiedä kuinka realistinen niin se vaara päivä on niin tälle iltaan. Niin. Joo. Et voiko olla peräti, että ne harjoituksetkin saattaa siirtyä jopa huomiselle. Niin. Mut se jää nähtäväksi, joo. En ole meteorologi, niin en tiedä. Tää on uusi tää metallikaide. Tai tää joo tämmönen. Mikä kaide se nyt onkaan? Rallueksessa ei ollut. Mikä tässä oli? Oliko tässä mitään? Oli siinä jotain. Kyllä siinä minustakin jotain oli, mutta ei ne niinku tällaisia ollut. Ei tarvitse oikoa siitäkään. Kovalta vaikuttaa, ettei sen kyllä hirveästi parane ajalla kyllä. Mut joo, jokeri loppuu asfalttiin. Kohtuu tiukka oikea ja normikierroshan tulee nyt täältä vasemmalta sitten asfaltille myös. Eikös tässä ollut? Tää oli se murheenkryyni. Ei nyt mulle ollut, mutta monelle muulle. Niin. Hajotti autonsa ja renkaansa tähän. Ja nyt tänne on kuulemma laitettu vähän saattoon valettu, niin siinä sitä nyt näkyy. Ne Kalliokoskelta taas ainakin rallyäksäs mennä rengas tässä. Niin meni varmaan mun mielestä muiltakin. Joo, niin meni varmaan, mutta se jäi mieleen, että Jereltä meni ainakin. Nyt tässäkin taitaa olla taas se 150 vauhtia. Niin, tähän tuolta saisi 130. Kai siellä täyslaulua suoralta kova vauhti tulee. Mä rupesin miettimään sitä. Mä varmaan vaihdoin vielä tässä loppupäässä isommalle. Kirkii jo siinä. Villen tietokone ainakin raksutti tuossa äsken, että vesiset. Mahtaako riittää Datsunissa välitykset tuossa. Niin, no nyt on kaikki mitä... Kaikki mitä kototallista löytyi, niin laitettu isoimmat tai pisimmät välitykset, että se jää sinne nähtäväksi. No, reeneissä nähdään sitten. Niin. Täällä rupeaa tulee vettä nyt jo. Saadaan no kävellä vähän reippaa. Joo. No, kierros jatkuu pienellä suoranpalalla asfalttia. Tähän pääsee kyllä aika kovin. Sitten on tiukka jarrutus viettävään oikeeseen tonne. Tää on kyllä ihan hyviä, hauskoja mutkia ajella. Vaatii sitä pitoa. Pääsee avaan. Avaan kaasu sitten. Mitä nopeammin, se parempi. Kyllä. Kallistusta on täälläkin näköjään jonkin verran, mikä taas auttaa siihen, että ulkokurvissakin on pikkusen enemmän sitä grippiä sitten. Joo. No toki täällä sitten rupeaa olemaan taas näitä tällaisia minun ei-suosikkeja. Tästä on helppo oikasta. Niin. Täällä on näitä tötsiä sitten. Että... Tää on liian jyrkkä tehdä kairaa. Niin. Näistä varmaan puhutaan huomenna ohjaajakokouksessa, ettei tarvitse osua niihin tai pyörän käydä kantin toisella puolella, että lippu on. Miltä se Ville nyt pitkästä aikaa näyttää se Oulun rata sitten? Kai se samalta näyttää. Kallistuksia täällä mun mielestä niin kuin tuntuu, että silloin ei olisi ollut, mutta se on autolla kun ajaa, niin ei niitä tunnu. Ei tunnu mikään. Ja vai onko jäi myötä tullut vai? Sekin voi olla. Kiinnittää huomioon tommosiin olemattomiin asioihin. Mm. Mutta mitä mieltä te olette noista tötsistä? Pitäisikö niitä olla? Tai siis eikö niitä pitäisi olla? Oikaisuesteitä tai mikä niin noiden nimi nyt onkaan? Mä en tiedä, niin päästi tuomareita helpottaisi ja muutenkin sääntöjä sillä suorista, että jos siinä on se kiinteä kaire, niin
jos sitä haluaa nuolla, niin sitten nuolaa ja ottaa sen riskin, että hajoo vehkeet. Mutta nyt siinä on taas se tulkinnanvara hiukan, että oikasiko tarpeeksi tai liikaa. Niin siitä poistuu se mahdollisuus taas. Niin, ei ole sitten tuomarin vastuulla tavallaan se oikaisu. Täällä ei ole niinkään väliä, kun taas halutaan kova vauhti tuosta jyrkästä oikeasta, niin tänne pitkään vasuriin. Täällä sitten halutaan kyytiä niin paljon, että haluaa jo vähän niin kuin väkisin auto tuonne ulospäin. Niin on ihan työ jo pitää se tässä lähellä kanttia. Täällä ei niinkään tule sitä ylityksiä. Olisiko tässä sellainen paikka, että jos tullaan hyvinkin peräkkäin tai lähes rinnakkain ja kaveri menee pikkuisen leveäksi tuonne ulkokurviin, niin joo, sisältä ohi? Kyllä. Sisältä ohi, joo. Ja antaa tää senkin vaihtoehdon, jos huomaa, että kyytiä on sen verran enemmän itsellä ja haluaa kaveri painaa sisältä vähän hiljempaa, niin pitää ulkolinjan vaan vaikka rinnalla koko matka, niin sitten on sisällä tuo seuraavassa. Toki voi se painaa sitten taas huomaamattomasti se toinenkin ajolinjaa sinne itseltä tuonne sivuun. Se riski. Ja tuossa taustalla tuleville vuosille niin on tulossa tuollainen soravasuri sitten lisää, mutta ei ole tänä kesänä vielä käytössä. Joo, se on tommonen kallistettu sorakurvi, mitä ne on siihen tehnyt, ja halu on kova, että siinä ajettaisiin sitten ilmeisesti 2024 SM:ssä. Tähän ainetta siellä on. Se on positiivista, että tehdään uusia juttuja. Niin, sit se ei ole aina sitä samaa toistamista. Niin. Ei jäädä junnaa paikalle. Sitä Jarmo sanoi, että 6000 kiloa betonia on tuossa seassa. Joo. Niin se on varmasti betoniauhoa sitten. Joo. Pitäis kestää. Nyt kun tuossa näkyy toi lippupiste tuossa taustalla, niin toi mainitsi toi Pekkalan Jarmo, että näissä kisoissa on nyt noi LED-valot käytössä noilla lippupisteillä. Hyvä. Mut kai siellä sitten, onhan siellä ne normiliputkin, mut kai ne on vaan sit sitä varten, että jos ne ei sitten vaan toimi noi LED-valot. En osaa sanoa. Se jää nähtäväksi. Onhan siellä varoiksi sitten oltava. On varoiksi ainakin, mut just sit se, että kai se sitten vaan vilkkuu siellä, kun juu, on se. Kyllä se jotenkin huomaa. Joo. Huomaa kyllä hyvin sen vilkkuvan aina. Olisiko se semmoinen uudistus, mitä voisi vaikka muutkin? Se voisi olla kai ihan vakio. Valo tulisi aina sarjalla omat samanlaiset niin kuin lähdössä ja kierroksella lippupisteellä. Ja semmoinen omavarainen juttu, että se olisi aina. Sitten se olisi tuttua ja turvallisempaa. Enemmän tätä päivää tulisi niin. Sähköiset. Niitä kuitenkin kilpailujohtaja pystyy sitten tornista tuolla ohjaamaan ja nappia painamalla saa punaisella tiput, jolloin se on joka pisteellä sitten heti. Että joo, se on sitten turvallisuudesta just, että päästään heti patkaseen peli poikki, kun siltä näyttää, jos tapahtuu jotain vakavempaa. Just näin. Toi on kyllä ihan älyttömän pitkä toi. Tää on kyllä asfalttikurvi, mikä on tossa pitkä kuin nälkävuosi. Joo. 180 astetta. Joo. Täällä ei taida oikein semmoista niinku hidasta asfalttikurvia ollakaan, muuta kuin sitten tuo ihan viimeinen kurvi, kun käännytään tuonne uudelle kierrokselle, mutta vauhdillahan siitäkin tietysti siis tullaan. Siis tää on tosi nopea rata. Joo. Piruhtaan katsoa kyllä joku keskinopeus. Joo. Aina se soi. Mulla on täällä nyt tämmönen rataesittely menossa. Kiire. No siihen nyt voi jättää siihen ihan meidän lähellä nyt vaikka aluksi. Mutta onhan siinä korkeuseroa joo. Mä tiedän näkeekö sitä nyt tästäkään. Kun no tää on korkea paikka. Niin. Pelkästään tuohon. No ykkösmutkahan tuolla on kaukana alimpana, mutta mahdoton sanoa mikä se korkeusero on.
Ville heittää montako metriä? Mä heitin Kouvolansakin niin, niin päin peetä, että mä luulen, että 2 metriä. Mä olisin melkein tuplannut sen ainakin. Täys juokseen tonne, mä pidän kameran. Joo. Katsotaan, näkyykö lippis. Ei. Tunnin päästä siinä jatketaan. Oh. Jos ei miellytä mittari, käydään vielä kerran. Niin. Katsotaan vielä. Niin. Ja uusit. Taas oli stötsiä sisällä. Eipä juuri täällä ole ainakaan itse haitannut. Tähänkin tullaan niin kovin, että... Joo, ja tässä on tällä aika maltillinen tämä kanttikivikin, että jos siihen nyt vähän lipee, niin ei käy sitten mitään hullua, että kun sitten taas Joensuussa oli se ladotpallireuna, että... Joo, vanteet heti hajalla, jos joo, kilaat. Joo. Ja tullaan niin kovin taas, että haluaa vähän sädettää isommaksi, niin ei ihan pysty ajamaan. Niin on. Joo. Ja kallistettu tämäkin jonkin verran. Ja sitten aukeekin toinen sora. Toinen soraosuus pääradalla, niin, joka on sekin suora. Kyllä. Et kyllähän toi ainakin henkilökohtaisesti niin tommoi pääradalle sorakurvi, niin kyllä se on ihan, ainakin itse kaipaan semmoista, että... Niin. Jokuhan se tehdään nyt sillä aikataululla, mitä täälläkin on suunniteltu, että saadaan se kestää, ettei se semmonen haitta. Niin. Tääkin vaikka tuota rataprofiilia kun piirtelin aiemmin tällä viikolla, niin pieni mutka tässä alussa on, mutta eihän se tässä sitten kävellessä ja ajaessa miltään näytä. Niin. Ihan suoralla linjalla tuosta saadaan. Kyllä sieltä tullaan. Ihan. Aika lailla reunaa mennä. No, hämää vain toi asfaltti, kun se lähtee sujottaa tuonne vähän keskellä rataa. Mm. Joo. Tää jonkin verran menee alamäkeen sitten, että varmaan taas saadaan sitä vauhtia ihan kiitettävästi. Tässä oli muinoin hyppyä. No kun mä olin just sanomassa, että eikö tässä ollut? Joo. Ja sitten pomppuahan tähän tulee niin kuin nytkin jonkun verran, mutta... Joo, mutta kyllä mun tässä hypätty on joskus. Niin, oli... Muistan eskorttiaikoina, niin... Kyllä. Se on nyt pois. Pitäisikö ollut? Pitäis. Hyppy tähän. 10 metriä. No. Pituutta. Niin, pituutta, ettei hyppyä kyllä. Ei kyllä Rossiin hyppy kuulu mun mielestä. No toi Pekkala kehu, että semmoinen olisi tulossa. No niin, vaneeria ja ruppia voi. Ei kai sentään. Ei ollut mitään puheita, että milloin, mutta olisi sellainen kova tahto ainakin semmoinen tehdä. Tehkääs tähän näin sen mun laskuri, se kuuluu tänne. Eikä varmaan haittaa niin kuin millään muotoa, että saa sillä laskea. Ei, ja sen voisi ottaa vaikka joko tänne vähän lähemmäs tätäkin, että tilanteita tulisi tavallaan siihen alastuloon. Joo. Esimerkiksi tuolta kun tullaan, niin jos on sellainen tilanne, että tullaan rintasin, niin siitä tulisi näyttäviä sisääntuloja tuonne pääsuoralle. Sitten se aiheuttaisi ohitustilanteitakin niin. Muuten vielä tuohon suorallekin, niin. Sit, kun jollain vähän vauhti niin. Puuttuu lähtöön. Puuttuukin tosta. Niin. Juuri, se voisi saada. Olisi hyvä. Ettei tehdä sitä taas tuohon keskelle, missä on ihan sama, kuinka sieltä tullaan niin. Tavallaan. Niin. Vaan, niin. Totta. Vaan niin, että vähän niin kouvolamaisesti, että on kiire jarrulle. Ja... Joo. No sit siitä tulisi vähän semmoinen. Niin. Joo. Niin. Kyllä. Mitäs tollaset lisäelementit, jos tommonen kauha jätettäis tohon? No ei, se täytyy kiertää vaan siis tohon päin ajan. Ajo. Riippuu tilanteesta, jos tuut ulkoa kaverista ohi tai sisältä. Niin. No siinä on se hyppynelle täytetty. Joo. Tuleeko tähän muuten pomppua yhtään? Sitten eikö siihen aina tuu sellanen no pieni jarrurytky? Niin. Kyllähän tää silleen vauhilla tullaan. Mennäänkö toinen kierros? Mennään vaan. Silleen vauhillahan tää tullaan kuitenkin tää viimeinenkin kurvi ennen kuin lähdetään uudelle kierrokselle, että en nyt sano vuotta, kun en muista sitä, mutta Karttunenhan kävi tuo silloin, ei ollut tota aitaakaan. Se kävi ajamassa tuolta hiekkapenkan päältä. Niillä oli joku taistelutilanne vissiin jonkun kanssa, että en tiedä löytyykö sitä klippiä mistään, mutta luulis. Te voisitte myllätä tähän sen vanhan
nyppylän tohon, millainen se oli. Jos löydätte sen jostain. No katsotaan, jos löytyy. Niin me tehdään Tuomaksen kanssa yön aikana siihen uusi nyppylä. Nähdään sitten, millainen se on. Olisiko se tämän päivän puolella vielä tohon? Aha, tuolla on toi pyöräkuorma jäi. Onhan tässä aikaa. Kello niin on vasta 2, niin on. Käydään harjaan se vesillä tähkö samaan. Joo. Sitten on siinä. Joo. Yllättävän paljon se tuolta laskee alamäkeä tosiaan täältä päin katsottuna, mutta joo, eipä se autossa tuonkaan varmaan tunnu. Ei huomaa. Hyppyri siihen, se on siinä. Mm. No. Ei mitään, asfalttiahan täällä on tosiaan pirusti. Soraa pari suoraa ja jokerilla yksi vasuri, että sitä se kaipaa ehkä enemmän. Lisää soraa. Niin, siis toi soraa tohon ja hyppyri, niin mä olen ihan toisenlainen. Paikka ja yhtäkkiä tästä tulikin taas sitten kärkiratoja siitä mielestä. Monihan niin tätä on niinku vähän niinku kritisoinut varmaan soraan vähyyden takia, kun vaikka niin, kun on pelkkää suoraa. Sillähän siitä selvisi, kun tuohon se lenkki ja tuohon hyppy. Tämähän on hyvä, hieno paikka. Mites tämän, niin kuin tämän päiväisen kävelyn jäljistä, niin Joensuussa oli sitä hiekkaa siellä asfaltilla, olisiko täällä nyt mitään, se lätäkkö on tuolla. Ainoa se oli se lätäkkö, niin se nyt ottaa pois sieltä. Joo. Muuten tota noin. Lätäkkö ja sitten noi asfaltin saatot, jos ne nyt toimii. Niin. Sitten sit se on niinku korjattu se takavuosien ongelma niille. Se selvii nyt huomenna, ehkä jopa tänään. Hmm. Mutta paljon täällä on hyvää. Joo. Loppuun se klassikko, montako smurfi, ykkösestä kymppiin. Mä olin vähän valmistautunut siihen, että mä annan tänne huonon, mutta nyt kun tää on kävelty. Eikö se ole ihan hyvä tilanne, jos se yllättää niin rata niin kuin hyvyydellä? Kävelty, niin onkin parempi, mitä odotin. Niin. Mä annan 7,5. 7,5. Mm. Okei. Okay. Tämä on noin Joensuu. Sitä luokkaa. Kutonen. Niin, mä ajattelin, että kyllä tää niinku, joo. Joo. No niin. Tuomas. Se on nyt 8 tämmösenä. Niinku, joo, ei ihan pelkkä rata, vaan varikot. Asfaltti on ihana homma. Sitten 8 tulee sitten tästä nyt niinku tällaisessa kunnossa. Ja se on heittämällä 9, kun sinne saa sen soramutkan tohon ja hyppy tonne. Sitten tää rupee niinku olemaan semmonen yksi kärkipää mun ajatuksista. Noin, maailmanluokan juttu. Kyllä. Alright. Paljon hyvää. Mä olin siis itekin samalla vähän. Niin tänne tullessa, että ai käydään nyt ajeleen. Niin. Kyllä se taas heräs sieltä, että kyllä mä haluan tätä nyt vetää. Tossa ei tullut ratakierroksen aikana puheeksi, mutta mitkä ne tarjoudan ohituspaikat nyt sitten on? Niistä on ollut vähän täällä aikaisemminkin puheita. Täällä oikein riittääkin niitä. Taas niin piti just sanoa, täällä on niin paljon, mutta se riippuu niin paljon tilanteistakin tietysti. Tilanteista että ja toisen ajoista, niin virheistä. Ja niin. Chanssia on kyllä. Niin. Voi sanoa, että vähän niin kuin joka paikassa. Mm. Pääsee kovaa jarruihin. Ja täällä ehkä niin kuin hitaan, jos on oikeasti hidas edessä, niin sä pääset siitä ohi niin kuin helpommin. No kun toi asfaltti antaa tekee sen mahdollisuuden, niin kun on leveyttä. Niin. Toisin kuin sorassa yksi ajolinja yleensä, niin täällä on sitten taas vähän enemmän sitä vaihtoehtoa. Totta. No, ei mitään, lähdetään valmistautumaan harjoituksiin. Näin, tunnen näihin fiiliksiin. Kiitos, hei. Kiitos.